oikein paljon taas tervetuloa tänne Assemblylle ja Kontti-kästiin. Meillä on päivän, onko tää kolmas? Kolmas. Mun laskujen mukaan. Munkin laskujen. Perjantain 3. kästi lähtee käyntiin. Näin tää vaan tää päivä kuluu. Aikamoista vauhtia. Te, jotka katsotte tallenteelta, niin ne 2 edellistä plus eilisen kästihän löytyy sitten myöskin sieltä, niin niitä pääsee kyllä myös katsomaan. Ja te, jotka katsotte nyt livenä täällä, niin tervetuloa. Heti tähän alkuun, jos siellä tulee nyt live-yleisölle mieleen kysymyksiä, joita haluaa esittää, niin niitä voi esittää sinne chattiin. Meidän tuotantotiimi nappaa niitä sitten. Ja meillä on tämä meidän podcast-puhelin. Podcast-puhelin pirahtaa sitten. Podcast-puhelin pirahtaa ja jossain vaiheessa otetaan sitten kuumia kysymyksiä meidän vieraille. Mutta Ismo, jälleen kerran kysymys, mitä sä et tiedä etukäteen. En tiedä, enkä ole suunnitellut vastausta tähän kysymykseen. Et tietenkään. En ole. Voisit sä laulaa mulle vähän karaokea? Jotain esimerkiksi Lordia tai lyttää? En. Tiedätkö mikä on karaoke? No. Siellä niinku soi musiikki ja sitten näkyy ne sanat. Niin miten me tästä voi karaokea jos mä saan sulle se hommattu, niin laulat sä? Ai se karaoke-vehkeet tähän? Niin. No jos hommat nyt tää on karaoke-vehkeet, niin voin laulaa. Mä koitan se seuraavaan podcastiin. Mä ehkä tähän nyt ei välttämättä. No niin, no seuraavassa sitten. Mutta näiden sanojen kautta mennään intron pariin ja sitten palataan takaisin. Tervetuloa taas intron jälkeen takaisin tänne. Sua ei taaskaan varmaan jännitä. Ei jännitä. Joo, no mua jännittää vähän. Tiedätkö miksi? No meillä on ensimmäinen podcast, missä on 2 vierasta. No joo, se on ehkä vähän dynamiikat muut. No nimenomaan. Pieni jännitys. No pieni. Mutta sua nyt ei jännittänyt koko viikonloppuna, niin en mä edes kysy sulta, että mä en saa susta sellainen niinku vertaistukea. Niin, mulla on vaan maha täynnä nyt, kun mä kävin syömässä. No se on ihan hyvä. Jaksaa taas. No ei kun pääset. Mutta kunhan et nukahda. Mutta sen pidemmittä puheitta. Tervetuloa Zore Audio ja Sanni Halla. Saanko mä kutsua teitä Zoreksi ja Sanniksi? Saa. Kiitos. Mä oon ihan ok sen. Meillä on tänään tarkoitus vähän puhua musiikista, Twitchistä ja sitten vähän sellaisesta, ehkä mitenköhän mä muotoilisin sen oikealla tavalla, että miten tavallaan vuorovaikutuksen luo yleisön ja katsojien kanssa. Teillä on molemmilla niin kuin aika hyvin hallussa se kenttä. Miltä kuulostaa? No mennään sillä. Tämän kerran. Ei sillä ei ole vaihtoehtoja. Niin. Tässä me nyt ollaan. Vai saako ehdottaa aineita? Ovi on kiinni, niin täältä ei pääse pois. Niin tehdäänkö sittenkin tälleen, että ei toi oli ihan tyhmä. Tossa kun mä kattelin, kun tapasitte ensimmäisen kerran oletettavasti. Kyllä. Ette ole ennen ollut tekemisissä. Ei. Nyt ihan uudet naamat. Uudet naamat, kaikin puoli. Kyllä. Ja sen mä tiedän, että sä oot ennenkin ollut Assemblyllä. Olen ollut. Mites Sanni? Tää on ihan Eka kerta Assyllä. No miltä tuntuu? No aika hauska. Eikö yhtään kiertelee? Kyllä me tässä kerättiin muutama kierros tossa ottaa. Vähän katseltiin, että mikä meininki. Noniin. No mites Zore? Sä oot jo vanha konkari. Sä tiedät mitä täällä tapahtuu. No mä kävelin 2 kertaa ympäri ja totesin, että joo. Tietokoneita on. Tietokoneet ja kaiken näköisiä kojuja on. Juu, tää on tuttua. Mä ehkä sen enemmän Sannilta kysyn, että onko sulla mitään odotuksia nyt Assemblyltä tälleen nyt ensikertalaisena? No mä kyllä on aika silleen silmät avoinna, että ei mulla ihan hirveästi ei ole kokemusta, mutta kyllä on semmoisia tuttuja on aina välillä käynyt. Niin olen kuullut juttuja, mutta olen avoimin mielin. Se on hyvä. Onko tullut tuttuja vastaan täällä? No nyt tuli äsken juttelemaan yksi semmoinen seuraaja, mikä oli tosi kiva ja katsotaan, jos täällä on joku toinenkin. Saa nähdä. Hyvin mahdollista. Siis, täällähän on usein just se, että törmää paljon katsojia ja yhteisön jäseniä. Ja sit, mä muistan, ne oli mun ensimmäiset omat assyt joku pari vuotta sitten. Me ollaan RP-skenestä eli roolipeliskenestä. Sä et oo sieltä, tietääkseni. En ole. Joo, ei ainakaan silleen, että se olisi julkista tietoa. Salaisuuksia. Mutta siis se oli hauska silloin, kun ihmiset tuli tervehtimään, joo, että sä oot se. Joo, moi. Joo, hauska tavata. Silleen, että esitti, että tuntee toisen. Itse aina striimannut kamera päälle ja teillä myös sama.
että te olette, naamat tunnetaan, niin sit se on, tiedätkö, ihmiset tulee helposti lähestyttäviä, niin tulee moikkaa, mutta eihän sit sä taas tiedä, kun sen nimimerkin sieltä, niin ei osaa heti yhdistää. Sehän se aina eka kysymys on, että mikä sun nimi on Twitchissä? Kerro vielä Joka se. kerta. Niin. Mut sit sä oot silleen, että sä oot niinku, tiedätkö, joka livessä mukana. Joo, Tai niinku kyllä, tosi kyllä. paljon. Et on silleen, että tosi kiva nähdä. Et sinänsä mä ainakin itse pidän Assemblystä siinä mielessä. Tää näkee tosi paljon tuttuja, mitä ei muuten tulisi nähtyä. Kyllä. Täällä on varmasti molempien katsojia myös tänään paikalla. Ja varmaan on katsojakuntakin vähän myös erilaista. Teillä on vähän erilaista sisältöä. Sannilla aika pitkälti musiikkia, Zorella on vähän kaiken näköistä. Asiat muuttuu. Siellä on vaikka ja mitä. Onko ollut joskus musiikkia? No siis mä oon aloittanut aikoinaan sen täysin musiikilla ja Niin. tein todella pitkään sitä musahommaa, mutta nyt viimeisen valitettavasti 2 vuoden aikana se on vähentynyt tosi pienelle, kun ei mulla vaan niinku enää riitä samalla tavalla aika siihen ja haluaisin kyllä tehdä enempi sitä. Ja eikö se nimimerkkihän tulee siitä? Eikö? Joo. Tämä on muuten hyvä pointti. Mä unohdin sen loppuun, kun mä sain käyttää vasta. Ai niin. Se kummitit sen sun mielestä. Ei sitä audiota enää oo siellä. Niin. Jos otetaan tällainen Assembly-simulaattori, Zorelle ehkä tutumpi, Sanillekin voi olla, että tulee tutuksi. Tää Assyllähän on perinteinen, että käydään aulabaarissa, hotellin aulabaarissa. En myönnä. se on tuolta lähihotelli, niin siellä on aulabaari. Kuvitellaan, että olette nyt siellä, teillä on sviitti ylimmästä kerroksesta, kerros 13. Menette hissin sisälle. Hississä on joku henkilö, hän kysyy, että no mitäs sä niinku touhuut? Teillä on 30 sekuntia aikaa esitellä ennen kuin se hissi on takas siellä aulabaarissa ja sitten menot jatkuu siitä eteenpäin. Niin 30 sekunnin esittely omasta kanavasta. Kumpi haluaa aloittaa? Ei oo väliä. Pitääks mun aloittaa? No, sä oot kokenut. Sä tiedät, miten sinne aulabaariin mennään. Okei. Ai siis, että nyt mä oon menossa aulabaariin. Sä oot nyt siellä hississä ja sun pitää nyt hississä kertoa tälle Mut 30 missä sekuntia. kunnossa mä oon? Saat valita, jos sä haluat ottaa sen kello 2 yöllä, sä voit ottaa sen, tai sitten kello 2 päivällä. Saat Niin valita. miten mä esittelen sille mun kanavaa? Niin. Se kysyy, että mikä tyyppi? No mä sanon, että mä pelasin aikoinaan RPtä hyvin paljon ja nykyään mä vaan sekoilen ja mulla on hirveästi kovia ääniä siellä, että jos oot siellä, niin laita äänet sopivalle volyymille sen takia, että sulla saattaa korvat räjähtää, kun sieltä kuuluu kaiken näköisiä paukkeita ja muuta ääniä. Ja pidetään hauskaa ja nauretaan ja nautitaan ja sekoillaan hyvällä tavalla. Se meni joku 10 sekuntia. Suomalaiset No, tapaa mutta 20 sekuntia olla hiljaa. Niin, mutta nimenomaan. Sitten jää loppuaika miettiä, että jatkanko tätä keskustelua. Siis mä olin sanomassa, että kyllähän 30 sekunnissa kehtii kertoa vaikka mitä. Mä saatan niinku 5 sekuntia supistella. No niin, Sanni vuoro. Mä oon Sanni ja mä soitan musiikkia Twitchissä ja laulan ja nauran paljon. Toi oli kyllä paljon parempi. Saanko vaihtaa? No sä voit, se siis... Meneekö tää nyt sit niinku No, mä molemmat? olisin voinut tällä? lainata, melkein sama. Mä en vaan laula nyt tällä nykyään. Se on mun esittelyteksti, mikä mulla lukee siellä mun introssa. Niin, että on opetellut se ulkoa, joo, että joo. jos tulee tällainen tilanne Se on joskus. aina kun pitää esitellä itsensä, minä laulan ja nauran siellä. Mutta mitä sitä turhaan löpisemään? Mitäpä sitä turhaa, sit voikin tuijotella sitä. kun Tulee se katsomaan se sitten, jos numero haluat menee sieltä tietää alas. enemmän. Mä ajattelin, että mun pitää varoittaa niistä äänistä, mitä siellä kuuluu. Ne on ihan kammottavia. Joo, mä voin kanssa sanoa, oon muutaman kerran laittanut liven vaan sen takia kiinni, kun sinne pamahtaa. No, mun on pakko kertoa, saanko mä kertoa yhden jutun? Saat kertoa vaikka 5. Mä sain just vähän aikaa sitten TikTokiin live-bännit sen niiden äänien takia. Oikeesti? No, Onko se sanotaan, poistunut jo? On poistunut. Ai niin, nyt. että se oli lyhyt. Se oli 3 päivää, mutta siellä nyt kuului semmonen, että joku saattoi kaatua portaissa tai jotain muuta. Oliko joku suomalainen striimaaja? No, olisiko ollut siis joku naispuolinen Ai kaatu. jaa, okei. Siellä on näitä kivoja ääniä, mitä... Juu. Niin tuli saman tien loppuliveet siihen sit TikTokin puolella ja sitten tuli viesti, että elääpä livetä 3 päivän. Pitää ottaa varovasti. Niin, mutta onneksi Näköjään. Twitchistä ei saanut kuitenkaan. Ei sieltä saa, ei sieltä Niin, saa. eikö molemmilla ole kuitenkin Twitch on pääalusta? Oh. Juu. Teettekö Joo. muualle sisältöä? No mä teen tällä hetkellä, aloitin nyt YouTubeen tekemään myös kanssa sekoilemaan sinnekin. Niin videota. Niin, siis Joo. joo. Mä aloitin, niin kun mä tein ensin Minecraft-videoita sinne, mutta nyt mä niin oon ruvennut tekemään just kaikkea. No nyt on viimeisimmät, mitä mä oon tehnyt, niin
katsojien niin PC-setuppeja arvostelen. Sitten oli japanilaisia mainoksia ja tänään julkaisin Kirpeät karkit, minkä mä tein itse asiassa livessä. Ja nyt mulla on tulossa seuraavana, reagoidaan katsojien jääkaappeihin. Tuo kuulostaa kyllä Toi on hyvä hauskaa. Toi on idea. kyllä aika hauska idea. On mieletön. Nyt nää on niinku nimenomaan vaan YouTuben, että näitä Kyllä, ei ole ne, niinku kyllä, Twitchistä niinku kyllä. leikattu. Ihan täysin YouTubeen. Ja sitten mulla on, mä voin yhden paljastaa ja tälleen, niin kuin, että jos joku haluaa niin kuin osallistua tähän, niin mä tarviin jossain vaiheessa apua. Mulla on tarkoitus tehdä video, missä niin mä yritän arvata eri slangisanoja ilman, että mä tiedän, mitä ne tarkoittaa. Ja jos mä arvaan oikein sen, niin sitten niin tietysti se on hyvä juttu. Jos mä arvaan sen väärin, niin mä joudun sitten tekemään jotakin sitä väärästä vastauksesta. Jos tarkoittaa dösä. No se on bussi, linja-auto. Hyvä. Sen verran mäkin tiedän. Ne ei mä ajattelin, Mut ei, voi se olla, että ei tiedä. Niin ei voi olla, että ei tiedä. Kyllä. Sanni tekee vaan Twitchiä. Twitchi lähinnä, sit YouTubessa nyt löytyy pari biisiä, mutta Twitchi nyt on kyllä se Se on se ykkönen. Joo. päämedia. Tää on itse asiassa hyvä näistä äänistä, me päästään seuraavaan meidän pääaiheeseen tänään. Tämä tavallaan niin kuin katsojien kanssa vuorovaikuttaminen tai katsojien mahdollisuus ohjata live-striimiä. Teillä molemmilla on aika vahvasti se läsnä. Sulla katsojat voi päättää oikeastaan seuraavan biisin. Tai itse asiassa koko sen liven biisin, eikö ookin näin? No, mulla on silleen, että mulla niitä, mä oon jakanut niinku 2 osaan ne mun biisitoimeet, tai mitä niitä tulee. Eli on semmoset priority request, mitkä tulee jostain Reap-sabeista ja donoista ja sun muista. Ja sitten on semmoset yleiset, että sinne voi kuka vaan heittää niitä ehdotuksia ja sitten minä katselen, että onko ne semmoisia, mitä mä haluan laulaa sillä hetkellä. Mutta sieltä kuitenkin tavallaan se katsoja voi ohjata vähän sitä suuntaa, että mihin ilman se live muuta. siitä menee. Jos siellä joku tukee minua, niin kyllä minä koitan sitten hänelle laulaa myöskin jotakin, mitä hän haluaa. Ja sulla on ollut vaikka ja mitä siellä, mitä voi tehdä. Ensinnäkin niitä kovia ääniä, sitten voit kaikennäköisiä tarroja sinne laittaa. Ja silloin kun sä pelasit Minecraftia enemmän, siellä pystyy tekemään vaikka ja mitä. Katsojat pystyy spavnaamaan ihan kaikkea mahdollista sinne ja no itse asiassa nyt mulla on uusi juttu. No. Nyt kato, kun mulla ennenhän se oli sillä, että ne mitä Tangiastakin, niin sieltä ne laittaa niitä, mitä tulee niitä kaikkia kiffejä ja muita. Niin ne ennen näkyy vaan niinku siihen live-ruutuun, mutta nykyään kun joku laittaa, niin se tulee munkin ruutuun. Se on itsensä kiduttamista. No eli jos mä pelaan ja joku laittaa sinne jonkun semmosen, mikä kestää 2 minuuttia, niin mä en näe koko näyttöä sen jälkeen pari minuuttia. Mutta se on aina yleensä se, että kun mä pelaan jotakin, niin sitten kun siellä tapahtuu jotakin, niin yleensä sen jälkeen ei hirveästi enää näe hetken, mitä siellä tapahtuu. On kyllä rohkeaa. Niin kun mä mietin, että voisiko tän yhdistää, että voisiko Sanni ottaa, kun sä vedät jotain biisiä, niin joku pamauttaa kovaa niin kuin bang-äänen sieltä sun kuulokkeista. Mä pelästyn niin helposti muutenkin, että tossa ei kyllä, se olisi ihan kamala. Ei. Sä voisit joskus ottaa sellaisen spessustriimin. Mulla on ollut ihan niinku tyyliin 2 pelistriimiä ja niissä on ollut jotkut kovemmat alertit ja se on ollut ihan hirveitä. Mut tässä on niinku Sorelle ehkä kysymys, että kun sulla on aina kaikkea uutta siellä. Joka kuukausi tuntuu, että siellä on jotain, mitä ihmiset voi niinku, millä vaikuttaa. Mistä sä saat näitä ideoita? Mistä mä saan näitä ideoita? Niin. Mä nukun viikon huonosti ja sit viimeisinä päivinä niin mulla rupeaa niitä ideoita tulemaan päähän ja sit mä nukun taas paremmin. En mä tiedä. Alkaa näkee harhoja. Niin, vaan no harhojen kautta. Pienessä psykoosissa näkee kaiken näköisiä uusia asioita. Ei vaan, en mä tiedä. Siis mulla on aina ollut semmonen kauhean vilkas mielikuvitus ja mä haluan jotenkin keksiä aina semmoista vähän niinku uutta ja yrittää kokeilla vähän kaikkea. Kaikki kokeilut ei ole mennyt ihan niinku ajattelin ja ne ei ollut hyvä juttu, mutta se nyt on ihan normaalia. Mutta mä jotenkin tykkään niinku yrittää saada mahdollisimman paljon kaikkea uutta ja tykkään siitä varsinkin, että ihmiset voi vaikuttaa asioihin. Mitä enempi katsojat saa vaikuttaa, niin sen iloisempi mä oon, vaikka se ei välillä näytä siltä. Niin kuin sillä on tullut bängiä 3 kertaa. Niin. No kyllä mä sanoin, että siinä vaiheessa varmaan pisin aikaa veikkaisin lähemmäs tunti, niin soi koko ajan jotakin niinku näitä kaikenlaisia ääniä ja näitä. Niitä tuli niinku sillain niinku putkeen koko ajan, niin varmaan puoli tuntia, tunti niinku koko ajan. Niin kyllä siinä välillä sitten kun se striimi menee kiinni, niin tulee, että onko täällä näinkin hiljasta ollut oikeasti ympärillä koko ajan. Mutta toi on vähän semmoinen, se ideana, se kuulostaa niinku striimaajanakin, se kuulostaa hauskalta idealta. Kyllä. Mutta sitten todellisuus voi olla, että siinä vähän ehkä hymy hyytyy sitten, kun sitä kyllä tulee. jossain vaiheessa. Sitten kun se alkaa olla sillä, että sä et niinku saa edes omia ajatuksia kuunnella enää, niin kyllä se sitten välillä on semmoinen, että voisiko nää rauhoittua jo vähän aikaa hetkeksi.
Niin kuin sitä mä ihmettelen, että sulla on kuitenkin yli vuoden ainakin ollut ne kaikki äänet. Miten ne on vieläkin siellä? No kun mun mielestä ne on hauskoja. Niin. Pääasia, että katsojilla on kiva. No se on totta. Sen takia, sitä mä muistan jossakin näissä podcastissa me puhuttiin, että se on vähän semmoista niin itsestä tehdään vähän semmoinen klouni sinne, ja että muut voi nauraa. Niin eikö toi nimenomaan just sitä? No kyllä. Hyvällä tavalla niin. Klownisiin, kyllä. Pystytkö Sanni samaistumaan tähän klouniuteen? En pysty. Ei haittaa. Ei kyllä osittain, onhan siinä sellaista, että jos ne pääsee vaikuttamaan ne katsojat, niin siihen on ihan tosi iso arvo sille. Mutta minä olen vähän nössö. niin mulla on sinänsä vähän semmoinen kupla, missä mä tykkään kyllä pitää itteni turvassa. No mutta toisaalta taas sitten, kun senkin asian voi tehdä niin monella eri tavalla, ei se tarvii olla, että jokaisen tarvii. On se tietysti vähän tylsää, että jos ihan sama mihin kanavalle sä menet, siellä ensimmäisenä tulee joku screameri täysiä korville ja joku hyppää näytölle ja kaikkea muuta. Että jos olisi joka ikinen, minkä aukaset, niin on se vähän tylsää siinä mielessä taas. Että sitten on, kun just toi, että nuo kaikki laulujutut ja noi siihen ja niiden kautta voi vaikuttaa, niin se on niinku tavallaan semmoinen rauhallisempi ympäristö, monelle varmasti miellyttävämpi ympäristö. Joku voisi sanoa näin, juu. Mun mielestä on ihanaa, kun striimaamissa on just se, että on semmosia sinullaisia striimaajia, että siellä tapahtuu koko ajan uutta, kaikkea uutta ja hienoa, ja sitten on vähän niin kuin minunlaisia, että sitten tavallaan sä tiedät, mitä siellä tapahtuu, että saat mitä tilaat, ja että se on niin kuin todella tietyllä tavalla turvallinen vaihtoehto, niin sitten, että siellä on semmoinen tavallaan skaala sille. Se on kyllä Twitchin hienous, että siellä on jokaiselle jotakin. Kyllä, täysin samaa mieltä. Se on ihan totta, mutta Sannillakin kuitenkin, kun sulla pystyy tavallaan vaikuttamaan niihin biiseihin, niin kyllä mä uskallan sanoa, että keskivertostriimaajan nähden katsojalla on paljon enemmän vaikutusmahdollisuuksia, kun se vaikka subaa tai tulee muuta. Tai vaikka jos mäkin olen muutaman kerran raidannut sut, niin se on aina otettu huomioon, että ei, minkä biisin haluat. Ja aina se on kyllä tullut. Ei ole ollut se, että no en mä nyt viittiä. Niin, ehkä mulla on ollut liian helpot. Sä laitat mulle raidin, se tulee bängi ja kaikki lähtee pois. Et sinänsä, miten te niin kuin näette, onko tällainen, että katsojat pääsee vaikuttamaan siihen striimin kulkuun? Pitäisikö se olla jokaisella striimaajalla edes jollain tavalla mukana? No mä sanoisin, että ei tarvii olla, mutta se on vähän, mä ehkä näen se itse sillä, että jos katsojat voi vaikuttaa siihen striimiin jollain tavalla, oli se pieni tai iso asia, niin se on tavallaan niinku semmoinen, ehkä ainakin itselle tulee semmoinen fiilis, että sä voit olla niin kuin osana jotakin, tai sulla on niin kuin mahdollisuus vaikuttaa tiettyihin asioihin jollain tavalla. Et kyllä mä, sen, niin kuin, mä näen sen itse ainakin niin kuin tosi hyvänä asiana, ja oli se asia millä tavalla se ikinä tekeekään. Jos niillä on pieni vaikutusvalta, niin se on aina hyvästä. Joo, nimenomaan. Siis onhan se tavallaan, kyllähän se varmasti sitouttaa myös katsojia siihen, että heistä tuntuu, että he luo jonkunlaista kontaktia suhun striimaajana ja saa sieltä sitten myös irti eri tavalla asioita versus, että on joku semmoinen, joka ei vaikka lue chattia oikeastaan ollenkaan. Mutta siinä voi olla myös tosi paljon sitä, että jos on isompia striimaajia, niin nehän ei pysy siinä sitten perässä enää siinä chatissa. Et nyt on aika semmoinen kiva, että sitä pystyy seurata tosi hyvin vielä. Just näin. Miten, sähän teet niinku kaksikielistä lähetystä. No, vai kyllä mä sanoisin, no en nyt, eikä ihan siihen, kyllä mulla periaatteessa englanti on se pääkieli, että oikeastaan siinä on ehkä vähän syynä se, että mä en halua, että se mun yhteisö jakautuu kahtia, koska sittenhän siinä kävisi silleen, että sit siellä olisi se englanninkielinen juttelu ja sitten olisi suomenkielinen. Niin, ja sitten kyllä mun niinku tavallaan silmät menee siihen suomenkieliseen myöskin tavallaan automaattisesti. Niin, totta kai. Niin, ja sitten ihan vaan sen moderoinnin takia ja niin kyllä se englanti on kyllä se pääkieli siellä, että sitten aina jos se on hauska, jos tulee suomalaisia reidejä, niin kuin, mikä on aina välillä kiva, että sieltä tulee jotain suomalaisia pelistriimaajia reidaa mua, ja sitten mä alan sössyttää suomeksi siinä jotakin. Mä oon sellainen herranen aika. Ihan niinku todella tavallaan outoa sitten koittaa siinä suomeksi heittää pientä läpyskää, mutta puolensa ja puolensa, että jos olisi tietysti kaksikielinen, niin kyllähän musta tuntuu, että mä olisin ehkä hauskempi, jos mä olisin siellä suomeksi puhuisin. Onko sulla aina ollut englanti niin kuin pääkieli, vai onko sulla ollut joskus kanava suomen? On oikeastaan, Twitchissä on ollut kyllä lähetys sillä englannilla. Jossain vaiheessa mä ehkä koitin vähän enemmän, mä sekoitan sitä suomea sinne, mutta se ei ehkä just ollut sit hirveän kätevää. Niin sit tuli tavallaan, että mennään sillä englannilla. Sulla on ollut aina suomen kieli. Joo, eikö muu englanti on. Lähtisikö englanniksi joskus live? No, joo.
Joo, sanotaan, että mä nyt sanon tässä vaiheessa, että kun mä liityin tuohon Not Managementtiin, niin mä joudun kaikki asiat hoitaa heidän kanssa englanniksi. Mutta jos englanninkielinen live vedetään, niin saako käyttää Google-kääntäjää? No se varmaan että riippuu susta Niin. Kaikki keinot sallittuja. Sitten voidaan vetää englanninkielinen yksi live, niin mulla on täällä vaan Google-kääntäjä mukana siinä. Niin. Mulla on siellä sanakirja auki vähän väliä, mä googlailen sanoja, kun mä... Onko oikeesti? On siellä. Ja sitten jos siellä ihmiset puhuu jotain mulle, että mä oon silleen, en ymmärrä tuota sanaa, sanon, että use simple words tai vastaavaa ja googlettelen niitä samalla, että ei se... Okei, ei ole eli niin se ei ole vakavaa. paha. Ei ole niin vakavaa. Huomatko, miten Sannilla on huomattavasti Joo, tätä siis kynnystä mulla nyt aloittaa se kyllä, englanninkielinen live. En striimi englanniksi sitten. No mä mietin, mulla on vähän ollut... Mä jätän vielä ehkä välistä sen. Mut Mulla on se vähän, siis englanti on vähän semmonen mulle, siis esimerkiksi musta oli kiva, kun mä kävin Twitch-koneella, niin siellä pystyi niinku, tai oli pakko puhua englantia, niin se on vähän sellainen, että mun on helpompi silloin, kun mun on niinku pakko puhua sitä. Mut jos mulla on vaihtoehto, että mun ei tarvi puhua sitä, niin sit se on vähän semmonen... Mutta tässä on myös se, koska mulla on aina se hyvä, että mä voin pakittaa siihen, että okei, ja seuraava laulu onkin sitten. Et siis eihän mun tarvi puhua siellä Ei paljon tarvii enää mitään. puhua, niin Et tavallaan, et siinähän se on helpompi Mut sulla mulle. on taas sit sä vaan voit sanoa jollekin luottomuodolle, laita pari bängiä nyt. Niin on, Laita mun näyttö pimeäksi tai mikki mutelle 3 minuutiksi. Niin on taas, että mä voin laittaa itse jotakin ääniä siellä. Tietokoneen hajos. Niin jo. Mulla oli joku hyvä kysymys mielessä, mutta arvaako, onko se mun mielessä? Niin, no miksi et kysynyt multa, että mitäs minä englanninkielisen lähetyksiä? No, ootko tehnyt? Olen. Kerran tein makaronilaatikkoa. Title oli Cooking Macaron Box. Yritit sä niinku vallata kansainvälistä markkinat? No se oli. Ei ihan lähtenyt, en tiedä mistä johtuu. Mut hei, minäkin oon tehnyt makaronilaatikkoa. Oliko sullakin samanlainen Cooking Macaron Box? En muista, voi olla, että oli eri käännös. Eli sulla on ollut irlilivejä siitä myös? Siis mulla on ihan semmosia muutamia jotain spessu-juhlastriimejä, mutta siis sanotaan 99% on niitä musiikkijuttuja. Miten silloin otettiin vastaan tää sun spessulive? Otetaan oikein hienosti aina vastaan. Onhan se nyt hauskaa. Ehkä siinä on sitten se tavallaan, kun muuten on niin tuttu ja turvallinen, mutta sitten joskus mä innostun tekemään jotain outoa, niin kuin minulle outoa siellä. Vaikka tulemaan tänne konttiin. Vaikka tulemaan tänne konttiin, kyllä. Puhumaan juttuja. Kyllä, niin ehkä se on sitten semmoinen, että saa jotain pientä uutta sinne minun striimiin. Tai uskallan tehdä jotain muutakin. Mun täytyy itse kun sä mainitsit tämän Macaron Box, niin oot sä tehnyt ikin lives Macaron Box? Mäkin on tehnyt. Itse asiassa en oo tehnyt makaronilaatikkoa. Sori, kun mä testasin silloin joskus aikoinaan. Se on yksi kokkilive, minkä mä tein, kun mun poika leikkimökissä ja se laittoi kaikkia asioita sinappiin, niin mä kopioin ne, mihinkä se laittoi sinappia ja sitten mä testasin niitä liveissä. Niin siellä oli muun muassa kahvi sinapilla, sitten oli vohvelit sinapilla, sitten oli niinku hillomunkki, mutta sieltä otettiin se hillo pois ja laitettiin sinappia tilalle. Mut voin sanoa, että kahvi ja sinappi, siis sillä että jos sulla on kahvi ja laitat sinappia sinne ja sekoitat, niin ei kannata koittaa. Ei toiminut. Ei toiminut. Tuottajakin nauraa tuolla. Mut siis mä väitän, että joku tulee kokeilemaan tuota, kun sä sanoit sen. Mut pakko sanoa, että yksi ruoka, minkä mä oon tehnyt livessä, niin se oli oikeesti, mä yllätyin positiivisesti. Se oli hyvä. Niin lihapiirakoita ja perunamuussia. Se oli oikeesti hyvää, mutta siinä sitten se meni pilalle siinä vaiheessa, kun piti juoda päärynämehukattia raakana siihen päälle vielä, niin sit se oli jo huono. Se oli liikaa. Se oli liikaa, mutta se oikeesti toimi. Mä en uskonut aluksi, mutta se oli ihan ok. Ei se ollut semmonen, että se niinku ei voisi toimia. Oliko tää jälleen kerran yhteisön päättämää? Vai päätitkö sä vaan ite, että nyt kulautan tästä päärynämehua raakana? No ei, kun siis se oli itse asiassa kaikki lähti siitä, kun mulla oli silloin Subatoni ja toi ystäväni Devo Ratsi heitti sitten että kun mä kysyin, että mitä sä syöt, niin sanoin, että perunamuussia ja lihapiirakoita ja kauhukahvasta päärynä mehukattia, niin mä ajattelin, mun pitää testata toi oikeesti, miltä se maistuu. Noniin. Joo. Mäkin tein silloin makaronilaatikkoa 2 vuotta sitten livessä. Mulla oli tällainen 24H live, missä mä pelasin pelkästään lentopeliä. Ja tää oli joskus 16 vai 18 tunnin kohdalla seuraavana päivänä, kun mä sitä tein. Kanonmakaronilaatikkoa.
Mulla meni aivan hermot silloin chattiin. Mä raivosin ja huusin, kun yksi on se, että miksi sun uuni on noin likainen ja minkä takia sulla on Twitchissä white-teema päällä, kun mä olin ottanut mun tabletin ensimmäistä kertaa käyttöön ja katsoin, että mä saan vaan chatin itselleni näkyviin sen enempää sitä säätämättä. Ja miten sulla voi olla, että mä lopetan sun seuraamisen, kun sulla on Twitch white-teemasena ja mä oon 18 tuntia valvonut ja pelannut jotain lentopeliä, niin en oo sen jälkeen muuten sitä makaronilaatikkoa tehnyt. Siitä jäi traumat. Mutta meillä on kiva, että meillä on kaikilla tällainen, että on niinku, sullakin on aika lähellä makaronilaatikkoa. No melkein joo. Melkein. Siinä oli lihapiirakkaa ja perunamuusia. Lasketaan. Se lasketaan. Kyllä se, mä sanon meidän kriteereille. Tarpeeksi minua kun katsoo, niin kyllä sitä makaronilaatikon saa. Saa, jos ne sekoittaisi vielä keskenään oikein silleen hyviä. Ja teillä on vielä englanniksi. Tää on niin, niinku totta. kansainvälistä livettä. Macaron box. Macaron box. Se oli oikeesti, se oli ihan hitti. Sä et ymmärrä. Siis, mä olin silloin siis tosi pieni, siis ihan niinku tyyli aloittanut. Ja otin puhelimen, laitoin keittiöön tälleen ja sit kokkasin. This is macaron box. Oliko sulla silloin ajatuksena, että sä pyrit kansainväliseksi? Ei, mä en edes tiedä minkä takia mä puhuin siinä englanniksi. Se nyt oli mutta se oli hitti se live. Olisiko tässähän olisi mahdollisesti sitten teilläkin tällä niinku yhteisliven paikka? Siis kyllä. Uudestaan tää Kyllä ilman muuta. Macaron box englanniksi. Collab. Joku messulive collab. Juu. Tässä on ihan Ehdottomasti. potentiaalia. Kyllä, on. Miten ne nyt, kun puhuttiin näistä aikaisemmin, että ihmiset pystyy vaikuttamaan siihen liveen, näettekö sen, että se ehkä tuo uusia katsojia teille? Vai se, että enemmän se, että ne vanhat pysyy pidempään sillä kanavalla? Oletteko sitten miettinyt ikinä sellaista? Itse tällä niinku ajatuksen tasolla, että onko se sellainen, että se tuo yhteisöön uusia, että se niinku, kun siihen tulee joku uusi. Mä voin sanoa, että mä oon molempien kanaville. No sun kanaville päädyin RPn kautta, mutta sit mä en katsomaan sitä, koska sillä oli niin paljon vaikutusmahdollisuuksia minulla katsojana siihen sun liveen. Ja sama homma niin kuin sunkin kanavalla silloin, kun mä jonkun raidin kautta sinne päädyin. Mä sanoin, että täällähän pystyy niinku pyytämään biisejä. Sitten mä jäin katsomaan, että milloinkohan se mun biisi tuli. Sitten mä yhtäkkiä olin tunnin ollut siellä. Sitten se tuli. No, hyvä, että tuli. Se olisi ollut tunnin ollut. Joo, tää live oli tänään tässä. No, kiitos, goodbye. hei. Ei valitettavasti kyllä on, että siellä kyllä jää niitä toiveita sinne roikkumaan, että mitä joutuu sitten poistamaan siinä lopussa, että en kerkeä laulaa niitä Mutta se on aina tietenkin, niin. Se on ihan ilmiselvä. Miten te ajattelette, tuoko se uusia vai pitääkö se vanhat pidempään sillä kanavalla? Mä rupesin just miettimään näitä bängiä, että kuinka moni sieltä on lähtenyt niiden takia. Niin sulla se on varmaan niin päin. Niin, mutta en mä tiedä, siis vaikka, no on niin hyvä esimerkki, noin kovat äänet ja kaikki tommoset, niin, mutta mä mietin, että sitä, että totta kai se tuo niin varmasti niin kuin niille vakiintuneille ja vanhoille katsojille, niin se on niille se semmonen oma juttu jo tavallaan siinä ja se niinku lisää. Mutta mä oon kuullut myös paljon niinku sitä, semmosia, jotka on tullut uusia, niin ne on sanonut, että niinku, nää on niinku hauska, että täällä pystyy niinku just nimenomaan vaikuttaa niinku todella paljon asioihin ja varsinkin niiden äänien kautta. Ja mä näkisin, että se on semmonen vähän 50-50, että se niinku, että vanhat toivottavasti pysyy ja uusia tulee lisää ja eivät ehkä säikähä, että siellä nyt saattaa äänit kuulua. Kyllä mun mielestä ainakin siinä, että jos joku tulee uutena sinne minun kanavalle tai musakanavalle ylipäätänsä, niin kyllä siellä yleensä ekana on silleen, että hei, osaatko soittaa tällaisen biisin? Että tavallaan kyllä musta tuntuu, että se on semmoinen asia, mitä ihmiset kokee mukavaksi. Ja nimenomaan uudet ihmiset, koska sittenhän ne ei ole kuullut sulta mitään, niin niitä kiinnostaa, että minkälaisen version sä teet jostain biisistä tai osaatko sä soittaa jonkun biisin tai mitä ikinä, niin kyllä ainakin uusille ihmisille musta tuntuu, että se on tosi kiva juttu. Mikä teillä on ollut tässä, nyt molemmathan on aika pitkään striimannut, eikö ookin? Useampia vuosia. Kyllä. Juu. Mikä teillä on ollut sellainen niin kuin mieleenpainuvin ehkä tapahtuma, mitä teillä on jäänyt mieleen striimiuran aikana? Onko se ollut se makaronilaatikon tekeminen, onko se joku tietty bängi, mikä on jäänyt tosi hyvin? Onko jotain sellaista, mitkä te niin kuin, ja jos ei yhtä saa sanottu, niin saa sanoa useammankin. Tavallaan top moments. Musta tuntuu, mulla on siis semmonen, että ekan kerran, mä olin striimannut varmaan ehkä joku 3 vuotta tai jotain tällaista, ja sitten ekan kerran mä sain, kun mulla oli synttärit, niin mä sain siis semmoisen kudoboardin, eli minne ihmiset on kirjoittanut vaan synttärionnitteluja. Mä olin aivan hajalla siitä. Se vaan, että tuntui, että sitten
että totta kai niitä nimiä aina näkyy siellä ja siellä on ne tavallaan ne tyypit, jotka tulee takaisin. Mutta sitten kun tavallaan siellä on mustaa valkoisella niin monelta ihmiseltä, että missä ne on oikeasti kirjoittanut sitä, että kuinka paljon ne tykkää mun striimistä ja mitä se niille merkitsee ja muuta, niin joo, kyllä olin aivan hajalla. Ja Saitko livessä sen? Joo, niin, kyllähän ne sitten luetaan siinä striimissä. Joo, kyllä, taisin itkeä kyllä siinä, mutta koitan olla itkemättä kyllä siellä. Ja kyllä niin, joka synttärinä mä saan semmoisen, niin se on jotenkin mun mielestä aivan ihana semmoinen, mikä mun mielestä jotenkin hioo myöskin sitä yhteisöä yhteen ja jotenkin näkee sen merkityksen siinä. Ja onhan se on sellainen pieni ele, missä joku on kuitenkin joutunut vähän näkemään vaivaa. Niin. Se kertoo siitä, että oikeasti niin kuin ja kyllähän noita, musta ainakin tuntuu, että tuolla niin niissä muussa piireissä, niin niitähän pyöritellään. Et on tosi paljon samoja katsojia samoilla striimeillä tai eri striimeillä. Niin siellä, että ihmiset oikeasti vaivautuu kuitenkin kirjoittelemaan noita, vaikka noita synttärionnitteluita tai muuta, niin kyllä se on iso asia. Mites Sorella? No mä rupesin miettimään tätä oikeastaan, että mulla olisi niinku aika montakin, mutta koska se tavallaan, että mäkin olen itse lähtenyt sieltä, että mulla oli ensimmäisen kuukauden aikana niinku katsojia keskimäärin 0,2 tavallaan niinku sieltä. Mutta ehkä niinku semmosia niinku oikeasti, mitä mä mietin, millä on niinku merkitystä ja semmoinen, mitkä on niinku ollut oikeasti vielä tänä päivänäkin muistaa hyvin, niin varmaan se ensimmäinen asia tavallaan, että niinku isommat tekijät huomas niinku mun tekemisen ja niinku rupes vähän niinku boostaamaan esimerkiksi niinku Lärvinen ja Turupuki ja näiden kautta niinku sit päässyt niinku tavallaan, jotka on ollut vähän niinku semmosena, tiedätkö sä oot kattonut niitä vähän molempia ensin sillain ylöspäin ja sit sä pääsetkin niiden kanssa tekemään ja niinku homma meneekin siihen pisteeseen, että sä teet koko päiväisenä hommana tätä ja et siellä on niinku paljon semmosia niinku mun mielestä niinku portaita, mitkä on niinku semmosia, mitkä muistaa ja on hyvä fiilis ja missä on onnistunut ja epäonnistunut mutta varmaan niinku semmonen, että jos miettii vielä semmoisen niinku mieleen painuvimman niinku tavallaan niinku niinku omalla tekemisellä taas sitten, niin varmaan nyt se Daytonin homma, kun mä striimasin 365 päivää ilman vapaapäiviä, niin mä luulen, että se on varmaan semmonen, niinku, että se ei kyllä ihan heti unohdu ja enkä kyllä ihan heti aio tehdä uudelleenkaan. Onko tullut pyyntiä, että voisitko tehdä se? No kyllä on välillä tullut silleen, että kyllä jokainen kysyy nyt se sillain niinku vähän puolivitsillä, että milloin uusi Daytoni, mutta ei. Kyllä se täytyy niinku sanoa, että kun sitä itsekin seurasi vierestä, niin olihan se aika sairas temppu. No, taas vuoden ajan joka päivä tuli kuitenkin striimi. Et yhtäkään päivää ei jäänyt välistä. Ei jäänyt, ei ainuttakaan päivät. Kyllä se oli niinku, ja sitten mä vedin vielä sitten mä vedin sen vielä sen juurikin tämän Daytonin aikana, niin mä vedin vielä Subatonin sinne vielä niinku sinne sekaan. Et mä oli vielä niinku, mun mielestä sekin taisi, olisiko se nyt ollut 3 viikkoa vai kuukauden Subatoni vielä sinne niinku vuoteen. Mulla tuli silloin se, tai itse asiassa viimeisenä 2 vuonna, niin mulla on ollut live-tunnit plus 2500 tuntia. Voi sanoa, että on livettänyt. On, kyllä mä sanoin, ja siis siinä nyt olisi niin paljon kaikkea kerrottavaa, että mitkä olisi mitä voisi nostaa ylöspäin, mutta noin nyt on semmosia, mitkä nyt oikeasti varmasti on mielessä. Ja muistan kyllä ensimmäisen ison raidin tuli Lärvinen laittoi raidin, mulla oli silloin siis semmoista 10 katsojaa, niin ensin tuli 1900 raidi, sitten tuli heti perään siihen 500 raidi ja sitten tuli kolmas 500 raidi siihen. Se oli ihan semmonen, että kyllä siinä jokainen, joka on aloittanut livettä ja tietää sen, että sulla on keskimäärin se 5-10 katsoja ja yhtäkkiä sulla on 2000 ihmistä siellä, niin kyllä siis olihan se semmonen, että kyllä siinä shokkiin menee niin, vähän. Kyllä, just näin. Mutta paljon siis kyllä tarinoita riittäisi paljon ja sanotaan, että hienointa on se, että on saanut oikeasti näin pitkään. Kaikista hienointa on se, että on saanut kumminkin kokopäiväisenä hommana tehdä kohta 4 vuotta tätä, niin kyllä mä sanon, että se on semmonen mieleenpainuvi juttu. Ei vaihtaisi päivääkään pois. No en vaihtaisi, vaikka välillä on huono päivä, mutta yleensä mulla on ollut huono päivä, niin mä oon mennyt livettä, niin mulla on ollut selkeä hyvä päivä taas. Miten mä palasin sun Daytoniin. Silloin kun oli se viimeinen live, ja sä painoit sen lopeta lähetys. Muistatko sä vielä niitä sun fiiliksiä siitä?
Siis muistan, siis sen verran muistan, mutta siis kyllä mä muistan, että niinku tavallaan se, ehkä siinä oli ehkä oudointa, ei ehkä se, että mä lopetin sen liveen, koska mä olin tehnyt sen jo 365 kertaa. Mutta se tavallaan niinku se tieto siitä, että huomenna ei tarvii niinku tehdä sitä ja nyt ei ole pakko niinku laittaa joka päivä ja et vähän niinku siihen tavallaan niinku tottu jo, että sillain niinku sä teet sen joka päivä. Mut kyllä siis hyvät ja semmoset sitten kumminkin loppupeleissä tavallaan siinä suhteessa semmoinen vähän haikea, että tavallaan joku siisti juttu niinku nyt loppu, että nyt se on saatu niinku päätökseen ja siksi pitää aina keksiä uusi. Kuinka pitkiä striimejä sulla oli silloin, kun sä teit ton? Mä sen vuoden, me laskettiin, että keskimäärin 7 tuntia joka ikinen päivä. Huikeeta. Se on työpäivä. Niin, mutta täytyy muistaa, että siellä ei ole ainuttakaan vapaa-päivää. Niin. Mutta yksi on pakko sanoa, että yksi kerta mulla oli, se ei ollut itse asiassa hirveän hyvä idea siellä livettä, mutta meillä oli kaverin polttarit. Mutta niin sanotaan näin, että jokainen, joka sen liven oli katsomassa, niin se kesti puoli tuntia ja sen jälkeen ei tullut enää liveä sitä päivänä. Jostain kumman syystä. Mut se ehkä hyväksyttäneen. Niin, kyllä. Kuitenkin se live tuli. Kyllä, ja joku sanoi mulle sitten, kun Dayton, tai tää jo loppu tää koko homma, niin jokuhan sanoi mulle, että sulla oli siellä 1 vai 2 päivää semmoista, että se oli aika lyhyet liveet, niin sit mä ruvettiinkin laskea se just sen takia, että paljonko mä oon oikeesti livettänyt sen vuoden aikana. Niin se oli mun mielestä, olisiko se ollut joku 6,8 tuntia joka ikinen päivä. Sitten plus lisäksi en totta kai kaikki muut mitä hommat mä teen tuolla taustalla niin. Sen streamin takia ja sitten jotain muita juttuja, niin pitkiä päiviä oli. Se monesti unohtuu striimaamisesta niin kuin katsojilta. Et vaikka se voi tuntua siltä, että se striimaaja vaan menee siihen pöydälle, laittaa ton aloita lähetys napin päälle ja se on niin kuin se koko aika siihen, mitä varmasti molemmilla teillä menee niin kuin tosi paljon myös kameran ulkopuolella aikaa, eikö? Menee ja sitten, no mullahan nyt on sinänsä, kun tosiaan niitä laulustriimejä, niin mullahan tulee siis ihan vaan stoppi, että en pysty laulaa enempää. Siis täytyy pitää ääni kunnossa, se on koko päivä homma. Niin mun striimitähän on siis 3 tuntia yleensä. Okei. Niin on mielestäni hauskaa, että sit jos mä oon pitänyt jotain pidempiä, niin sit ne jotain spessujuttuja ja mä tiedän, että mä voin säästää mun ääntä sit, tai mä voin leputtaa sitä tai muuta. Että se on mun mielestä myös hauska kontrasti siinä, että miten tavallaan lyhkäiset striimit mulla on verrattuna siihen tavallaan muuhun, vaikka pelistriimaajiin tai sitten kaikkea muutakin siinä sivussa, niin joo. No, mutta mä ymmärrän täysin. Huikeeta. Mutta mä ymmärrän täysin siis siinä, koska mäkin on tehnyt koko ikäni musaa-juttuja ja mä oon laulanut kuinkahan kauan mä oon. No nyt en ole 2 vuotta ihan hirveästi, mutta sitä ennen niinku varmaan lähemmäs 15 vuotta. Niin kyllä mä ymmärrän ton täysin ton, että sit kun sulla ääni loppuu, niin se loppuu ja eikä sitä sit kun sä vedät sen pari kertaa niin, että sulle ei enää lähde seuraavana päivänä ääntä, niin ei sitä ihan mielellä halua uudelleen tehdä. Mä ymmärrän ihan täysin ton, että ja siis mä haluan nähdä ihmisen, joka pystyy laulamaan 6 tuntia putkeen joka ikinen päivä. En usko, että ihan hirveän montaa semmoista on, ellei käytä vaikka AI:n tekoälyä kaverina. Eli oliko tässä nyt, niinku, jos joku haaveili siellä, että Sanni tekisi joskus laulu Subatonin, missä se laulaa kuukauden putkeen joka päivä 18 tuntia, sitten se nukkuu 6 tuntia, niin sitä ei valitettavasti ole tulossa. Sitä ei ole tulossa. Harmi. Tästä päästäänkin tähän musiikkiin Twitchissä. Suomalaisilla striimaillahan on oma se suomiskeneensä. Ne, jotka striimaa suomeksi, tuntee tosi paljon toisiaan ja piirit on pienet. Onko musiikissa sama? Et jos on musiikkistriimaa, niin onko siellä sellainen striimaajien? Siis mä voisin sanoa, että oli. Okay. Että se on muuttunut nyt tosi paljon. Et silloin kun mä aloitin 6 vuotta sitten, niin siinä oli kyllä pari 3 vuotta semmoista, että sit siellä kyllä oppi tuntee oikeasti naamat ja se oli tosi paljon pienempi yhteisö. Ja sitten tuli korona ja musta tuntui, että siinä vaiheessa sinne tuli paljon enemmän muusikkoja, sanotaan niinku oikeita muusikkoja, kun musta tuntuu, että aikaisemmin se Twitchin musapuoli oli semmoista niinku harrastemeininkiä, vähän mikä niinku mullakin. Että täytyy sanoa, että jos on sun livejä kattonut, niin
Ei se kyllä hirveän harrastelumeininki. No kiitos, mutta... Kyllä ihan ammattilaisena ainakin mun silmään. Kiitoksia. Ei, minähän olen opetellut laulamaan siellä striimissä, että eihän minä ole osannut laulaa. Okei. Että, No en kyllä olisi että se on, voitte käydä katsoa vanhoja klippejä, tai oikeastaan älkää menkää katsoa niitä. Mutta siis oli se, ja kyllähän siellä on semmoinen, tavallaan ne, ketkä on pitkään striimannut musiikkia, niin kyllä niin kuin tunnistetaan, ja tavallaan on se tietynlainen musayhteisö siellä. Mutta ennemminkin musta tuntuu, että ne katsojat tekee sen musayhteisön. Et siellä on niinku ihmiset, jotka tykkää olla siellä musiikkipuolella. Ne pysyy siellä ja ne katsoo monia musiikkistriimaajia. Mutta nykyään se on mun mielestä vähän levinnyt käsiin siinä mielessä, että sinne on tullut nyt niin paljon uusia musiikkistriimaajia ja siellä on paljon lopettanut, että siellä on nyt ollut sellaista vaihtuvuutta, että nyt ei niinku pysy kärryillä enää ollenkaan. Miten tavallaan, tukeeko Twitch jollain tavalla tätä musiikkigenreä siellä omanaan? Onko siellä, sanotaan näin, onko siellä ehkä ammattilaisia, kun sanoit, että ammattilaisia on tullut? Onko siellä jotain ihan ammattilaisten keikkalivejä silleen niin kuin ammattitasolla tuotettuna? On kyllä, joo. Että se on ehkä semmoinen niin kuin uudempi juttu, mikä sinne on tullut. Ja kyllähän Twitchit alkoi mun mielestä, onkohan sitä nyt jotain vuosia, kun se alkoi nostaa niitä musiikkistriimejä sinne, ja sitten me saatiin semmoinen music-nappula sinne etusivullekin ja kaikkea, että kyllä siellä selkeästi tuli semmoinen, että Twitch alkoi panostaa siihen musiikkipuoleen. Nyt ei ole ehkä ollut enää niin vahvaa sitä nostetta siellä, mutta sen verran, että sinne tuli kyllä tosi paljon uusia striimaajia. Okay. Että musiikkistriimaajia tuli mielettömästi enemmän kuin mitä se oli aikaisemmin. Silloin aikaisemminhan kukaan ei tiennyt, että siellä on edes sitä musiikkipuolta. Enkä mä kyllä tietääkö nykyäänkään, että siellä kyllä, jos katsoo sunkin lukuja, niin kyllähän se nyt, niin. sä oot osoittanut sen, että kyllä nyt niin kuin musiikillakin voi pärjätä. Joo, kyllähän se nyt on ihan selkeä, että kyllähän siellä varmasti on se katsojakunta, se kyllä mä niin kuin näen, että niin kuin erilaisiin tarkoituksiin ehkä ihmiset avaa niitä musiikkilivejä. Ja siinä missä sitten vaikka Zoren liveä katsoo illalla siinä kun pelailee jotain muuta, niin sun liven mä ehkä näen, että joku saattaa avata sen työpäivän aikana. Joo, kyllä. Siellä on nimenomaan, mulla on 2 päivästriimiä viikossa ja siellä minä aina sanon, hei työntekijät siellä toimistossa, terve, kiva kun olette täällä, jatkakaa samaa mallia. Miten muuten, kun nythän sä teet niin kuin kansainvälisen tasolla, mihin aikavyöhykkeeseen sä katot sen, että se on sitten... No siis kyllä se niinku Euroopan aikavyöhyke on mulle tietysti se, tavallaan se ykkönen, minkä mukaanhan mä elän myös. Niin, kyllä totta kai. Niin tavallaan, kyllä se on mulle se ykkönen siinä mielessä. Tiedätkö sä yhtään, mistä päin sun katsojat tulee suurimmaksi? No kyllä Saksasta tosi paljon, ja on siis Jenkeistä tosi paljon. Mä ajattelin, että pitäisi varmaan tarkistaa se ennen kuin mä tuun tänne, en tarkistanut, unohdin. Mutta siis Euroopasta ylipäätänsä ja siis ihan ympäri maailmaa. Että Antarktikalta oli kans yksi, se oli kiva. Oho. Joo, se oli makea. Mä olin se, vau, okei. Näkyykö se tilastossa vai tuliko hän chat? Ei, hän kertoi. Hän kertoi minulle, hän on siellä töissä. Mutta se oli, siinä mä olin se, että okei, nyt on international. Joo, voi sanoa, että on kansainvälinen. Joo, kyllä. Mites sulla on varmaan aika pitkälti suomalaista? No just tarkistin, niin 99,9% suomalaiset. En tiedä kuka sinne on vahingossa eksynyt, varmaan jostain vahingossa. Onko tullut chattiin pitää englanniksi ikinä? On tullut. Siis mikä on ollut reaktio? Niin kuin sinun reaktio? Minun? No kyllä mä sitten tervehdin ja muuta. Jos ne kysyy jotain, niin kyllä mä nyt pyrin siihen vastaamaan, mutta se vastaus nyt saattaa olla vähän semmonen niinku... Tavallaan se on niinku, mä ymmärrän, että tavallaan tossa on vähän se sama juttu, että joku tulee englanniksi heittää, niin mä heitän yhtäkkiä se siihen englannin kieleen, niin se on vähän niinku semmonen periaatteessa sama asia omasta mielestä. Ehkä vähän, jos sä puhut koko ajan englantia, sinne tulee suomalaiset heittää, niin siitä vauhdista niinku vaihtaa, niin tavallaan, että et sä voi periaatteessa enää jää siihen niinku englantiin sitten kiinni siihen niinku enää siinä vaiheessa, kun sä oot se muutamat heittänyt sinne, mitä se on sanonut. Mut olen vastannut heille ja tervehtinyt asiallisesti. Ja... Hello and goodbye. Yeah, hello. Ja bännille. Only Finland here. ei ihan sentään niin. Mutta ei niitä ihan hirveästi. Silloin tällä tulee. Että do you need more viewers? This is the link. Press the link. Mä oon painanut sitä, mutta ei ole näkynyt niitä katsojia. Ei ole tullut katsoja rahat. Joo, mä en tiedä mihin rahat meni, mutta... Hei. Ei hirveästi jos enemmän kysytty. Meillä kello tulee niin kovaa vauhtia tuolla menee eteenpäin. Hetki minkä aika meillä olisi. Onko podcasti puhelin? Podcasti puhelin. Eli nyt
jos on tullut kysymyksiä, katsotaan onko. Niin voi olla, että ei voi ole. olla, että ei ole, niin pääsette helpommalla. Mutta jos katsojat on halunnut grillailla teitä, niin niillähän on siis ollut mahdollista jättää chattiin kysymyksiä. Suurin osa mun katsojista on englanninkielisiä, niin kato ei ne kysele. Nykyään on No älä nyt sano tekstitykset Twitchissä. Aivan Osalla totta. kanavista. Mun kanava mun mielestä ei ole vielä tullut. Mutta osa no niin. kanavista on tullut tekstitykset silleen, että se tunnistaa sen puheen ja tekstittää sillä kielellä, mutta se ei osaa vielä kääntää sitä. No niin. Niin on tännekin, tänne mun Selvä. podcast-puhelimeenkin on tullut ilmoitus tästä, mutta täällä on Zorelle kysymys. Aha. Koska roadtrip mopoautolla? Tulleeko tulee? No ei vaan, meillä oli tarkoitus nyt elokuussa lähteä siihen, itse asiassa tänään oli itse asiassa jo puhetta mahdollisesta menopelistä, Tänään millä lähdet. mennään. Ei tänään. Mutta niin, siis kun se on vaan haaste ollut saasta mopoautoa itsessään, koska mä oon selittänyt tämän monta kertaa jo tonne liveenkin sen, että mulla oli yksi yhteistyö niin kuin tulossa, mutta ne vetäytyi pois siitä, koska no kyllä mä nyt ymmärrän, se ajatuksena oli se, että ajetaan pohjoiseen asti sillä, niin en minäkään luota siihen vehkeeseen, että se toimii sinne asti. Se niin, sit sinne tien päälle jättää, niin se ei välttämättä ole niinku yhteistyökumppani. Niin, mutta siis meillä on tällä hetkellä tossa nyt yksi nousi asia, millä mahdollisesti lähdetään. Ja mun mielestä niin kun, no mä voin sanoa näin, että voidaan lähteä roadtripille, niin heti kun mun auto on korjattu, niin voidaan sitten lähteä, jos joku nyt välttämättä haluaa, että se saman tien pitää vai niin. Mutta tarkoitus on, mä tiedän, mä voin pakko sanoa, että siinä on yksi asia, mikä mua kalvaa vieläkin, että mä en ole vieläkään lähtenyt sinne roadtripille, kuin mikä mä oon sovittu. Mutta mieluummin mä nyt hoidan sen kunnolla sitten, että se ei ole vaan semmonen, että mä käyn omalla autolla Rovaniemellä ajan kotiin ja takaisin, olipa kiva. Mä uskon, että sun katsojat myös hyväksyis sen, jos sä ottaisit sellaisen polkuauton, mopoauton tilalle ja sillä menisit sinne Pohjois-Suomeen. No käykö, että käyn ajan meidän taloa ympäri sitten siinä. Sun täytyy kysyä sitä sun katsojilta. Jätäpä kyse. Sitten on tää on vaan ilmeisesti niinku molemmille osoitettu kysymys, että voisiko Sanni ja Zore tehdä yhdessä biisin? Okei, ei tarvi siis varmaan nyt. Juu, en usko, että nyt Sä tulet laulaa sen karaoke-versio sitten. Niin, voin vetää. Mikä jottei. No kyllä siis. Minä en ole kuullut sinun musajuhommia ollenkaan vielä. No mä oon siis pääsääntöisesti tehnyt metallia. No sehän toimii. No niin, no kyllä, siis kyllä mä näkisin, että joo, koska en mä näkisi mikään siinä olisi ongelma tehdä taas sillä lailla. Siis mulla oli, siis en mä kyllä sit sanonutkaan, mulla oli siis aikaisemmin tosiaan oma äänitysstudio ja sit mä rupesin striimaamaan ja mä aloitin tavallaan niinku sillä hommalla, mutta sit se pikkuhiljaa jäi sieltä, kun tuli bängit ja... Tuli bängit ja muut. Twitchissä on tapana yhdet puheet. Eli tää on nyt sovittu juttu. 2025 viimeistään voidaan odottaa On hitti sitten tulossa. hittibiisiä. Spotify-listan kärkeen. Kyllä, siihen tavoitellaan. Mä kyllä tykkään kaikenlaisesta, mulla on ihan sama, vaikka se olisi iskelmääkin. Kaikki menee. Sitten on vielä toivottu Sannilta englanninkielisiä terveisiä katsojille, että heitä on kuulemma aika paljon tuolla chatissa. Oi, ihanaa. Alright, guys. Which camera? This one. Hello, dears. Lovely to have you here. Thank you for coming in, even though you don't understand anything. I'll promise. Apparently, this goes to YouTube. I think. Yeah, yes, of course. So I will try to have some kind of a translation. And there is the for it. automatic translation in YouTube also. Is it gonna work with Finnish though? Automatic hope. translation. I mean, Let's we hope. can try, but And if I'll, there is someone who wants to do the subtitles, yeah. then we can add those. So I will deliver. I promise. Give me some time though. But my only Finnish mud who usually translates things for me because I suck at English. He's on holiday, so it have to be me. I will deliver. Thank you, dears, for being here. Mä just älysin, että eihän ne on täällä kattonut, niin se ihmetyy jossain kohtaa tulee Macaron Box. Minkä takia ne puhuu Macaron Box? Oi. Oho. Ennen kuin lopetellaan, meillä on 2 kohtaa jäljellä, yksi kysymys ja sitten kilpailu. Miltä tulevaisuus teidän kanavilla näyttää? Kanavilla Zore Audi ja kanavilla Sanni Halla. Mitä on luvassa syksyllä, mitä on ehkä vuodenvaihteen jälkeen? Tässä on, me viime podcastissa todettiin, että tätä vuotta on enää 5 kuukautta jäljellä. Mitä kaikkea voidaan odottaa ja minkä takia kaikkien pitäisi tulla seuraa teidän kanaviin?
Sä voit aloittaa tällä kertaa. Sinänsä tuttu ja turvallista, striimi jatkuu niin kuin aina. Yhteistyöhommia on myös luvassa, mutta ne on vielä salaisuuksia, niin en voi niistä kertoa. Niin ei auta muu kuin tulla katsomaan. Sitten. Kyllä. Eli yhteistyöhommia on tulossa, niin, ja sitten se biisi on tulossa ensi vuonna. Juu, ilman muuta. Eli kannattaa ottaa kanava seurantaan. Mites Sore? Sä oot mopoautolla lähdössä. Toivon mukaan, että kaikki menee niin kuin pitää vielä tänä vuonna. Päästään, jos ei päästä, niin sitten ei päästä. Se pakko sanoa näin. Mut ei mulla on tää vuosi mennyt vähän, mä oon nyt viimeisen 2 vuotta painanut niin kaiken maailman spessu, ekstra pitkiä livejä, niin mulla on vähän semmonen, että mä otan tällä hetkellä vähän rauhallisemmin niin kuin tommosten superspessujuttujen kanssa. Ihan vaan sen takia, että totta kai mulla on 5-vuotias poika ja vaimo kotona, niin täytyy välillä niitäkin nähdä, kun ei ole hirveästi tässä 2 vuoden aikana nähnyt. Niin Mut miksi kannattaa tulla mun kanavalle käymään, niin ainakin sen takia, että mä oon ruvennut pelaamaan kaikkia hyvin mielenkiintoisia pelejä. Muun muassa semmonen, että semmoisella irtopäällä mennään niin ratoja ja sit semmonen bokserit jalassa oleva äijä lentää semmosella yksarvisella hevosella ja pitää päästä taivaalle ja kaikkia tämmöisiä hyvin mielenkiintoisia. Ja sitten on viimeisimpänä 3 goblinia, eli siinä on 3 goblinia ja sun pitää tasapainotella ja mennä semmoisia ratoja eteenpäin siinä. Sitten Kaiken näköistä. Kyllä, ja ainut pieni varoitus, muistakaa kun tulette sinne, niin saattaa kuulua jonkunlainen ääni ja välillä vähän kovempaakin. Laskekaa ne äänet valmiiksi vähän alemmas, kun tuutte muilta kanavilta. Niin, kyllä just näin. Hyvä. Kanavat Sore Audio, Sanni Halla. Käykää laittaa seurantaan. Siltä tulee se, mä nyt lupaan sen nyt teidän puolesta, mä pahoillan se biisin. Se tulee sieltä. Ei muuta kuin suunnittelemaan vaan. Sorvin ääreen. Sorvin ääreen. Mutta mä en päästä teitä vielä pois. Okei. Meillä on nyt se kilpailu. Jaha. Tää jokainen vieras, joka täällä käy, joutuu tämän kilpailun suorittamaan. Ja kilpailuhan on siis tämän näköinen. Tää on varmaan lapsuudesta tuttu monelle. Ei varmaan tämä just, mutta mä ainakin puutyötunnilla tehtiin silloin 10-15 vuotta sitten. Tällainen. Pointtina tässä on vetää tämä rata läpi niin, että ei kosketa tuota. Onko tuossa semmoinen sähköisku? Ei oo. Ihan nössö homma. Mä olin ihan varma, että sieltä tulee semmoinen... Mä just Olisiko meillä jotain sähkömantaa, mikä voi olla rupesin miettimään tästä, että mulla tarisee vaan kädet jo nyt, kun mä katoon jo pelkästään. Mitään muuta ei tapahdu kuin näin. Mutta tää ei loppunut tähän vielä. Aha. Mulla on täällä 100 kysymystä. Ja on tosi yksinkertaisia. Mikä on lempivärisiä ja niin poispäin. Mulla on 100 kysymystä, mitä mä kysyn teiltä samaan aikaan. Kun osut, joudut palaamaan tänne alkuun. Onko tässä aikarajaa, kuinka paljon voi sössiä? 10 minuuttia on maksimi. Tuolta ylhäältä näette meidän Hall of Fame. Ennätysaika on 42 sekuntia 14 sadasosaa. Hitain suorittaja did not finish. 10 minuuttia ei riittänyt. Jaha. Suuri pakko haitari. kysyä, että oliko teillä täällä joku lääkärikin käymässä? Niin kuin hän oli vaikuttajamarkkinoilla. Mä ajattelin, että joku lääkäri on täällä ollut kanssa. Ja Harrikin, Likainen Harri TV, minuutti 20. No Harrilla on hyvät pohjat alla, niin... Nyt tasapainottaa sitä kättä. Niin, ei ole enää, että käsi tärisee. Niin. Mä avaan täältä, kuulkaa sen mun kysymyssapunan. Tää toimii siis, tää mun tiedosto on otsikolla Hessu Hopot. Tää on vähän tällaisia Hessu Hopo-kysymyksiä. Kumpi haluaa aloittaa? Minä voin aloittaa. Niin mä voin tässä kauhistella sitä, että miten mun käy. Mä katsoin äsken Soren ilmettä, ei oli ihan hirveän tyytyväisen näköinen, kun katteli tuota laitetta. Tän saa siis Siitä ottaa on sinne lähemmäs. Kiitos. Ihan silleen, että Ja mä otan täältä sekuntikellon esille. Herra jestas. Pitääks mun Kyllä, päästä? anteeksi, nyt on sen verran Joo, totta kai. serious business, niin nyt Joo, näin. nyt ei enää pelleillä. Saa nyt ei pelleillä. saat ottaa niin silleen, miten on mukava olla, koska tää on Tää on kuitenkin... hyvä. Ja kahta kättä saa pitää Kukaan ei saa heiluttaa pöytää. Kukaan ei hengitä. Kahta kättä saa käyttää tuohon tikun kanssa, jos tarvii. Otetaan tuo vielä. Että sun Ai niin, aivan. live-reaktiot Minun saadaan höpötykset talteen. kuuluu. Niin. Ootko valmis? Olen Paikoillanne. Valmiit. Hep. Mikä on lempivärisi? punainen. Mikä on
Mikä on lempielokuvasi? Imitation Game. Mikä on lempikirjasi? Throne of Glass. Mikä on lempivuoden aikasi? Kevät. Mikä on lempijuomasi? On. Anteeksi, mikä oli kysymys? Lempivuoden aikasi. Kevät. Mikä on lempieläimesi? Koira. Mikä on lempilautapelisi? Trivial Pursuit. Aika. Herran Jumala. Nyt kosketappa varmuuden vuoksi. Mä mietin sillä, mä oon silleen, että onkohan tässä joku semmonen, että meneekö se niinku... Mut siis... Jos oli vaan... Voi vitsi, mä olisin voinut pelata tän nyt äsken. No niin, joudumme ottamaan tämän valitettavasti Okei, ei se uudelleen. mitään, mulla on ollut harjoittelu. Aikahan oli 43,79, sille ei oltais menty kärkeen. Ei, okei, mennään uudestaan. No niin, paikoillanne, Juu. valmiit, hep. Selvä. Mikä on lempisuklaapatukkasi? Fatserin sininen. Eihän tästä tule mitään nyt. Mikä on lempivihanneksesi? Omena. Onko se vihannes? Ei ole. Se on enemmän se omena. Mikä on lempikarkkimerkkisi? Fatserin sininen. Ai niin joo, totta. Mikä on lempikeksisi? Eli siis minä olen tosi huono tässä. Domino. Joo. Mikä on lempileivonnaisesi? Kakku. Suklaakakku. Lempiravintola? Joku sushimesta. Mikä on lempimusiikkialbumisi? Nightwish Once. Lempinumero? 4. Lempijuusto? Brie. Lempipizzatäyte? Rukola. Rukola katkas kamelin siellä. Rukola oli liian paha. Aika on vielä. Ei luoja. Vähän reilu 8 minuuttia. Lempisalaatti? No saanko mä nyt sanoa sen rukola Saat uudestaan? sanoa, totta kai. Rukolasalaatti. Sä taas katkas se kamelin. Rukola on paha. Rukola pilaa tän mun totaalisesti. Okei. Lempimajoneesi? Ei minulla ole sellaisia. Okei. Lempiruokaresepti? No se lohipasta. Lempieläintarhan eläin? Tiikeri. Lempimaitotuote? Jogurtti. Lempimetsä? Havumetsä. Lempijuhlapyhä? Joulu. Mites lempijoululaulu? Mä oon niin kaunis. Mikä on lempilahja, jonka sä oot saanut? Oh damn. Lempilahja. Apua. No vaikka yksi mikrofoni oli tosi kiva. Mikä on lempilahja, jonka sä oot antanut? Varmaan semmoisia elämyshommia, että mennään tekemään yhdessä jotain. Mikä on lempikahvi? Se on toi sama mutka koko ajan. Niin on. Mut vielä on aikaa, ei hätää. Vielä on aikaa. 8 minuuttia. Mikä sun 7. kysymys oli? Lempikahvi? Joku juhlamokka. Lempitee? Valkoinen tee. Kahvi vai tee? Molemmat. Lempikouluvuotesi? Damn. Okei. Kakkosluokka. Lempiruokakauppa? Prisma. Minä en pääse tästä kulmasta, tästä yhdestä. Se on se yksi, siihen se jää. Rukolaan se silloin kerran pysähty ja sit se ei ole sen jälkeen, ei ole Siis päästä. niin. Kato, nythän tää alkaa silleen menee. Lempipaita? Yöpaita. Lempihousut? Kiipeilyhousut. Lempilomakohde? Ei lasketa. Kroatia. Menikö tää nyt? Onko tämä nyt? Jos ei ole piipannut, niin saa jatkaa. Kato, nyt mä osuin taas. Mut jos ei piippaa, niin saa jatkaa. Juu. Se hyväksytään. Kyllä, okei.
Se on vasta pelin vika, jos ei se... Lempituoksu. Nyt hän ei enää piippaa, mutta lasketaan, että... Kato. Älä nyt kokeile. Anteeksi, mitä sanoit? Lempituoksu. Mun poikaystävä. Lempikakku. Rekskakku. Lempitalviaktiviteetti. Laskettelu. Lempikesäaktiviteetti. Kiipeily. Lempipelihahmosi. Ei minulla ole. Aika. Mutta tuntuu, että se meni rikki tossa. Koska mä ehkä vähän heilun. Musta tuntuu, että tässä... Mikähän tälle on tapahtunut? Hän on tuolla valitseva. Hän katsoo, että mä en ikinä tuu pääse siitä, niin sit hän oli sille. Onko patterit lopussa? En osaa sanoa. Ei, mutta kyllä me mennään tolla ajalla nyt sitten. Joo. Saa lyödä, meneekö lujaa? Kyllä. No ei, No nyt se, miksi se nyt on? Voitko laittaa sen takaisin sille, että sitä saa lyödä? ei kyllä me nyt hyväksytään tuo 4, 3, 4, Hän 62. katsoo sit sen tason mukaan, että sit jos ei Niin, mennä et sit jos päästä, niin näyttää sit se on pahalta. silleen, että okei, annetaan Peli armoa. on yhtä ryypätty kuin tämä korttikin. Joo. Tää on ihan No nyt brännin se mukainen. ottaa. Tuo oli kyllä niin stressaavaa. Äläpä kuule harjoittele siellä No ei, vielä. kun mä tökiin sitä, että mä tiedän, että kuinka kovaa mä saan lyödä sitä. Laura kiroaa nyt tuolla. Niin hakkaa tuolla pöytää. Mut sellaista se on. 4 minuuttia 34 sekuntia 62 sadasosa. Niin ja nyt piti vielä vastata niin kysymyksiinkin. Tuosta kun tuo kuva tosta vähän paranee, niin laitetaan sitten paikalle. Kyllä varmaan tonne Niin. puoleen väliin mä sanon. Joo, sanotaan, että se on ihan ok. Se on ihan ok suoritus. Vai saanko mä laittaa se... tän tähän valmiiksi näin? Saat laittaa, sieltähän se lähtee sitten. No niin. Se taas täältä, niin näette vähän mitä Onko Sore munkin tekee. vesi? No niin, kato. Ajattelin, että Sore valmis. No mä en oo kauhean kiru. Mä en päässyt lääkäriksi, kun Yrititkö? tärisee kädet. En yrittänyt, kun huomasin, että kädet tärisee. No niin. Oota, mä saan No niin, 10 minuuttia aikaa. Kysymyksiä tulee vastailet kun vastailet. no niin. Paikoillanne valmiit. Hep. Mikä on lempijuomasi, jonka osaat itse valmistaa? Lempijuoma, minkä osaa valmistaa. Rupesin miettimään liikaa. Oho, tuo. Lempijuoma, minkä osaa valmistaa. No, tiivisten mehusta mehua. Mikä on lempiruokasi, jonka osaat itse valmistaa? Perunamussi ja uunimakkara. Mikä on lempitapasi herätä? Rupes ärsyttää. Lempitapa olisi herätä rauhassa, mutta yleensä poika tulee kertomaan Minecraft-legoista. Ei, on sekin hyvä tapa herätä. Hyvä kori. No ei vitsi. Mikä on lempipaikkasi rentoutua? Striimikellari. Mikä on lempimusiikkigenresi? Metalli. Lempielokuvagenresi? Lempielokuva. Genre. Vitsi. Miksi? Mä mietin niitä sanoja liikaa, mä en keskity. Mä en oikeastaan, kun mä tykkään sarjoista enemmän. Niin sanotaan nyt, että kuulostaa tyhmältä siitä, että kaikki jotka on käynyt kattoon, niin kauhuelokuvat on semmonen, tai trillerit on oikeastaan semmonen. Mutta en mä onnistu tässä, kun Selittelee niitä bängejäkin. Joo, nyt mulla on itellä enempi kädet, mä hikoilen tässä tän kanssa. Mikä on lempileffa teatterisi? Mitä tuohon voi nyt vastata? No missä sä tykkäät käydä katsomassa elokuvaa? No en ainakaan, ei vitsi, kun mä en hirveästi käy, mutta sanotaan, että missä on viimeksi käynyt, niin Turun keskustassa Finkinolla. Se on oikein hyvä vastaus. Ei vitsi. Mikä on lempikirjailijasi? Häh? No itse asiassa mä en tiedä kuka sen, kun se on varmaan ainut kirja, minkä mä oon lukenut alusta loppuun, niin Nikki Sixin Heroinipäiväkirja. Mä en tiedä kuka sen on kirjoittanut. Sen kirjoittaja. Niin. Vitsi! Mikä on lempitalviaktiviteettisi? Häh? Lempitalviaktiviteetti. Talviaktiviteetti. Jos vaimoa miellyttäisi, niin sanoisin pihan kolaaminen, mutta jos sanon... En ole pitkään aikaa tehnyt laskettelu, lumilautailu, Sukset vai lauta? lauta.
Lempikesäaktiviteetti. Jos vaimolle vastaisin vaimon mieliksi, niin remontointi, mutta kyllä mä sanon, että semmonen oleskelu ja uiminen on ihan kiva, jos on lämmintä vettä. Ei tuo on pahaa. Se on se kulma, mihin Se on todella vaikea se kulma. Mä en tuu pääse. Ei, kyllä sä pääset. Kyllä pääset. Sannin aikaan on vielä reippaasti, että kyllä sä pystyt niinku ainakin Sannin vielä päihittämään. Mikä on sun lempitapa viettää arkipäivää? Pojan ja vaimon kanssa jotain tekemistä. Mites viikonloppua? No pojan ja vaimon kanssa. Mikä on lempitapasi liikkua? Auto. Saa mennä silloin kun haluaa. Se on ihan hyvä. Mikä on lempituoksusi? Puhtaat kalsarit. Lempi luonnon ilmiö. Lempi luonnon ilmiö. Auringonpaiste. Mites lempipaikkasi maailmassa? Lempipaikka maailmassa, kun mä en oo hirveästi kuin kotona, niin mä en oikein paremmasta tiedä. Kotona. Kotona. Mites lempinäyttelijä? Lempinäyttelijä. Kyllä mä sanon, että se on... Kyllä mä sanoisin, että se on Johnny Depp. Meillähän oli muuten Johnny Depp tuossa vähän aikaa sitten. Niin on, se oli täällä käymässä. Joo, mä juttelin sen kanssa. No niin. Mites on lempikotityö? Lempikotityö. No kun mä yleensä siivoon, niin vaimo siivoo perässä. Niin kyllä mä sanon, että se on astianpesukoneen tyhjennys. Se on sun lempi. Juu, se on mun lempi. Mä tyhjennän astiat. Sen mä osaan ainakin, että mä saan astiat tyhjennettyä puhtaat kaappiin. Sillä, että se on onnistunut suoritus. Tuleeko siitä kehuja yleensä? Ei nykyään enää. Mikä on sun lempilaiva? Lempilaiva. Mistä minä tiedän? Ja siis, todettakoon tässä vaiheessa kaikille paikalla olijoille, mutta myös yleisölle nämä kysymykset on siis laatinut ChatGPT, koska mulla ei ollut aikaa keksiä 100 Lempilaiva. No, hölmöä mä kysymystä. sanoisin, että mun lempilaiva on Viking Grace, koska on ollut siellä eniten, kun ei ollut vaihtoehtoja. Mites lempilentokone? Lempilentokone. No itse asiassa kyllä se joku Finnairin kone on. Siellä on ollut parhaat kyydit. Voidaan hyväksytää Finnair vaikka. Mites lempijunareitti? Lempijunareitti. Mä mietin. No lempi on Tampereelta Turkuun, niin pääsee kotiin. Tuleeko usein käyty Tampereella? En muista milloin viimeksi olisi käynyt. Mites Voi vitsi, kun tärisee. lempiautomerkki? Lempiautomerkki. Ai vitsi, tää on paras. Tää on paras tää Saa lempiauto. hyvät keskustelut aina. No kyllähän se niin on, että niin monenlaista autoa on ollut, mutta paras ajettavuus on tällä hetkellä edelleenkin Bemarissa. Bemarimies. Käy kyllä Mersu ja Audi ja Volvokin, ei oo väliä. Ja se käydä kaikki automerkit tässä läpi. Mutta mikä on paras ollut ajettava, mikä pihassa on ollut, niin kyllä se on ollut Bemari ja tämä on huono ajettava. En mä pääse tätä. Vaikka mä tiedän, että mä ammatikseni pelaankin, mutta niin. Peli se on tämäkin. No niin, mutta tässä mä en ollutkaan niin hyvä enää mun myönnettävä. Tässä näkyy kaikki virheet liikaa. Ei saa, älä tee nyt mitään. Mikä on lempilomakohteesi? Lopeta kysely. Mä annan sulle hetken aikaa tossa, että sä pääset tonne yhden kohdan. Hetken meni hyvin, Mä kun ajattelin, ei että mä kysytty. annan vähän arvoa. Jännitys tiivistyi siinä kyllä Joo. hyvin. Lempilomakohde. Kyllä mä sanon, että mun lempilomakohteeni on ollut Kuuba. Ei, itse asiassa Havanna ei ollut niin hyvä paikka. Kun me oltiin tosiaan 2 viikon kiertueella siellä, niin kyllä mä sanon, että Holguini taisi olla ehkä semmonen. Se oli todella siisti mesta. Te olitte siis keikkakiertueella? Joo. Okei. 2 viikkoa kierrettiin Kuubassa. Oota, mä teen tää tästä. 2 viikkoa Kuubassa kierrettiin
2,5 minuuttia. Mitä? 2,5 minuuttia. Vaan enää. Juu. Aikaa. Juu. Oi vitsi, nyt mennään speedrunnina. Ei me. Ei, kyllä 2,5 minuuttia ehtii kyllä vielä. Tää on 40 sekuntia suoritettu tää. No kun se loppuu käsi kesken, tai sitten joku loppuu kesken, en tiedä mikä. Lempiaikasi päivästä. Lempiaikapäivästä. Kyllä se on nukkumaan meno aika. Lempipäiväsi viikossa. Mä sanoisin, että yleensä melkein voisi sanoa, että maanantai, minkä takia, niin mulla on yleensä silloin mä pidän vapaa päivä. Mikä on sun lempihuone kotona? Lempihuone? No kyllä mä sanoisin, että se on striimikellari. Nyt voi vitsi! Vielä ehtii, vielä on minuutti 15. Lempiruokakauppa. Piikkiön pikku K-marketti. Muakin alkaa ärsyttää nää kysymykset. En mä tuu pääsee tätä. Mulla on 55 sekuntia, kyllä sä tämän vielä voit päästä. Okei, nyt lähtee speedrun. Tee vai kahvi? Tee. Lempitee? Tippatee. Lempikahvi? En juo kahvia. Miksi kysyit, kun heti osuu, kun mä en juo? Älä ole tyhmiä. Mikä on lempilahja, jonka sä oot antanut? Tatuointilahjakortti. Mikä on lempilahja, minkä sä oot saanut? Tatuointilahjakortti. Annoitko itelles lahjan? Ei, kun itse asiassa siinä kävi niin, että vaimo oli ostanut mulle tatuointilahjakortin ja mä olin ostanut sille. Oliko samaan aikaan? Siis joululahjaksi samana vuonna. Aika kiva. Lempijoululaulu. Lempijoululaulu. Mikä se nyt on se... Mikä se nyt on? Tonttu-ukot hyppii. Tää on viimeinen myrit. DNF. Valitettavasti. Ei 10 vaan minuuttia. pysty, tärisee kädet liikaa. Se ei, on. vanhaksi tulee, niin ei Se voi on mitään. valitettavasti. Ei voi mitään. Hei, tässä vaiheessa mä haluan kiittää teitä molempia. Kiva, kun olitte täällä vieraana. Kiitos. Kiitos. Kiitos myös kaikille katsojille, ketkä olette ollut tänään katsomassa. Soreen ja Sanniin pääsee tutustumaan vielä lisää heidän kanavillaan, jos et ole tutustunut Sore Audio, Sanni Halla. Ainakin se biisi nyt sieltä tulee. Mä nyt toitotan sitä sen verran paljon, että se on tultavaa. Se on lukittu. Se on lukittu. Hei, me jatketaan vähän vajaan tunnin päästä, alle 50 minuutin päästä. Meillä on päivän viimeinen podcasti. Te, jotka katsotte tätä livenä, te, jotka katsotte videota, niin sit siellä on varmasti se toinenkin video. Mutta Turun Punk tulee vieraaksi meille kello 9, jos tulee. En tiedä, se mies on aina vähän miten aikataulujen kanssa, mutta on se täällä monta kertaa tänään pyörinyt, niin eiköhän hän 9 ole täällä. Joten 9 me jatketaan taas. Kiitos vielä Sore, kiitos Sanni. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Että kutsuitte. Totta kai. Ja hei.